Joo, kiitoksia puheenjohtaja, kiitoksia työryhmä kutsusta tulla kertomaan Uudenmaan perhekeskuksesta ja hyvää iltapäivää kaikille neuvolapäivien osallistujille. Uudenmaan perhekeskusmallia on kehitetty tässä viimeiset 1,5 vuotta, sanoisin erityisellä intensiteetillä yhdessä kansallisen perhekeskustoimintamallin kanssa ja sen rinnalla. Ja niin kuin huomaatte otsikosta, niin meillä on nyt jo Uudellamaalla toimivia perhekeskuksia ja tulevaisuudessa niitä on toivottavasti vielä paljon enemmän kuin nyt. Kun lähdimme pohtimaan, että mitä perhekeskustoiminta Uudellamaalla voisi olla, oli pakko kaivaa lukuja esiin ja tutustua siihen, että mihin maastoon, minkälaiseen toimintaympäristöön tätä perhekeskusta Uudellamaalla kehitetään. Ja saatiin sitten tämmöisiä lukuja meidän maakuntavalmistelusta. Ja tästä nyt sitten nostan joitakin asioita, eli tämä Uudenmaan suuri väkiluku, 1,655,000 ja risat. Eli tästä jo saatte varmaan käsityksen, että Uudellamaalla on paljon moninaisia perheitä, joille perhekeskusta kehitetään ja neuvolapalveluja sitten osana sitä perhekeskustoimintaa. Viidennes on lapsia ja nuoria, eli alle 18-vuotiaita. Ja avioerojen määrä on meillä todella suuri Uudellamaalla ja vielä jos ajatellaan alueellisesti Uudenmaan sisällä, niin niitä alueita on ihan näkyvillä. Ja tosiaan perhetyypit ovat hyvin, hyvin moninaiset. Ja sitten toi tietysti, että Uudellamaalla asuu myöskin 56% Suomen vieraskielisestä väestöstä, niin se on ollut semmoinen huomionarvoinen asia tässä, että mihin niitä perhekeskuksia sitten suunnitellaan tulevaisuudessa. No tässä tämä jaottelu, eli nykyiset perhekeskukset, eli ylipäätään ne isot täyden palvelun perhekeskukset, sitten perhekeskuksen toimipisteet ja avoimet kohtaamispaikat on nyt sitten saatu Lapen aikana kartalle Uudellamaallakin. Ja tosin toimipisteitä me emme lähteneet erikseen tähän niitä piirtämään. Joitakin hahmoja niistä kyllä on, mutta noi nykyiset laajan palvelun perhekeskukset on nämä keltaiset kolmiot, eli 9 kappaletta, ja Vantaalla on nyt sitten Lapen aikana ollut myös hyvin tämmöinen ansiokas pilotti siellä Karsikkokujalla. Avoimia kohtaamispaikkoja laskettiin 938 tällä hetkellä, ja myöskin tämä avointen kohtaamispaikkojen toiminnan kehittäminen on mennyt rinta rinnan nyt sitten tämän kansallisen kehittämisen kanssa. Ja nyt sitten nämä 9 perhekeskusta, niissä on hiukan eri toimintamallit, niin ne on benchmarkattu eli vertaisarvioitu. Ja niistä on nyt sitten saatu tämä yksi yhteinen Uudenmaan perhekeskustoimintamalli. Eli perhekeskus on palvelujen kokonaisuus, niin kuin Mariana tuossa aiemmassa puheenvuorossaan toi esille. Ja tässä vaiheessa ajattelen, kun tätä kuvaa katson, että tämä ei ole sattuman kauppaa, että on juurikin nämä palvelut täällä perhekeskuksen ydinpalveluina. Vaan jos katsotte niitä hyvin tarkasti ja mietitte vaikka sieltä äitiys- ja lastenneuvolan työn näkökulmasta, niin ne on erittäin tärkeitä juurikin lasta odottaville perheille, pienten lasten vanhemmille ja kouluikäisten vanhemmille. Ja myöskin neuvolatoiminnassa toimivat ammattilaiset tarvitsevat kaikkien näiden palvelujen monitoimijaista osaamista sinne neuvolatyön rinnalle. Eli näillä palveluilla on sidonnaisuuksia toinen toisiinsa. Ja kun ajattelette, että kaikille perheille tämä perhekeskus on avoinna ja tuottaa palveluja, niin silloin myöskin palvelujen tarjonta pitää olla laaja. Eli nämä palvelut nousivat sieltä vertaisanalyysin kautta nyt sitten tähän Uudenmaan perhekeskusmalliin. Ja
Tuolla nyt sitten, jos katsotte ihan siellä alhaalla, avoimet kohtaamispaikat, järjestöt, seurakunnat, kolmas sektori on äärimmäisen tärkeä yhteistyökumppani meille nyt ja jatkossa, ajatellen perhekeskuksen toimintaa. Eli se kaikki apu, tuki, hoito ja toiminta, kaikki ne palveluineen, niin me emme yksin pärjää julkisen sektorin toimijoina, tarvitsemme järjestökumppaneita. Sitten tässä kuvassa näkyy myös verkostossa toimivat palvelut. Eli nyt on jo aamupäivän puheenvuoroissa kannettu huolta siitä, että miten tehdään yhteistyötä kuntiin jäävien palvelujen kanssa. Mulla tulee tuossa hetken päästä yksi idea, missä esitän tätä yhteistyötä, mutta perheiden kannalta erittäin tärkeää, että nämä on samassa kuvassa kaikki palvelut. Äitiys- ja lastenneuvolapalvelut ovat universaaleja palveluja, eli kaikille avoimia palveluja, ja niitä käyttää hyvin moni suomalainen perhe. Ja nyt sitten, jos ajatellaan sieltä äitiys- ja lastenneuvolapalvelujen näkökulmasta, itsekin olen pitkään tehnyt äitiys- ja lastenneuvolatyötä, ja muistan varmaan satoja semmoisia tilanteita, joissa olisi tarvinnut kumppania rinnalle. Ei ainoastaan se viereisessä huoneessa oleva terveydenhoitaja, jota voi käydä konsultoimassa tai pyytämässä apua joihinkin tilanteisiin, vaan se, että meillä on siellä on kasvatus- ja perheneuvolan palvelut ihan samalla käytävällä, tai lapsiperheiden sosiaalityön palveluja, tai erikoislääkäripalveluja. Se tuo valtavan rikkauden siihen yhteiseen työhön. Ja se, että kun ne perheiden tarpeet nousevat niin yllättäen, me ei koskaan tiedetä, kun se perhe tulee vastaanottotilanteeseen, että mitä sieltä lähtee nousemaan. Huolet on helpompi tunnistaa ja ottaa puheeksi, kun tiedetään, miten tämä meidän perhekeskus toimii, miten saadaan monitoimijainen osaaminen heti perheen käyttöön. Eli saadaan apu ja tuki varhain ja perheiden voimavarat vahvistettua jo sillä käynnillä, kun he ovat vaikka neuvolan vastaanotolla. Myöskin tuo osallisuuden tunne, eli perhe on koko ajan osallisena siinä, kun heidän asioitaan käsitellään, niin se on yksi perhekeskuksen toiminnan ydinasia. Vanhemmuuden tuki. Joka tilanteissa, oli lapset minkä ikäisiä tahansa. Se on jokaisen perhekeskuksessa toimivan työntekijän osaamisaluetta. Ja tämä monitoimijainen työ. Tässä jo Mariana viittasikin siihen, muistaakseni siinä synergiaetua tuottavassa kohdassa, että se on rikkaus tehdä yhdessä. Ei ainoastaan niin, että terveydenhoitajat keskenään, vaan kaikki yhdessä. Ja myöskin se, että tunnistettaisiin, minkälaisia perheitä perhekeskuksessa käy päivittäin, viikoittain ja niin edelleen. Eli on sosiaalityön tukea tarvitsevia perheitä, jotka ovat samalla myös neuvolapalvelujen käyttäjiä. Eli sieltä perheiden tarpeista käsin ajateltaisiin tätä palvelukokonaisuutta. Nyt jo olemassa olevien perhekeskusten toiminnalla on saavutettu hyötyjä, ja tässä nyt 4 kokonaisuutta siitä. Eli asiakkaiden näkökulmasta palvelujen saatavuus paranee, saadaan yhden käynnin aikana hoidettua moninaisia asioita ja todella vaikuttavuutta vähemmällä käyntimäärällä, kun saadaan monitoimijainen osaaminen perheiden käyttöön heti. Tuottavuus lisääntyy työntekijöiden tuottaman työn kautta, eli konsultaatiorakenteet on kunnossa. Ja työpanos voidaan käyttää siihen, missä sitä kulloinkin tarvitaan. Eli silloin, kun se tuen tarve tai huoli nousee, niin se saadaan heti sinne perheen käyttöön. Ja tiimityö. Mikä on sen mukavampaa kuin tehdä yhdessä? Eli se aika alkaa olla ohi, että neuvolat ovat erillään jossakin ja siellä vielä erilleen yksin tehdään, vaan se, että tehdään yhdessä monitoimijaisesti. Tämä on tuonut myös henkilöstötyytyväisyyttä lisää,
seuranta-arviointipalautteet ja jatkuva toiminnan kehittäminen ovat mahdollistaneet tämän perhekeskusmallin toteuttamisen. Ja tuossa mainitsinkin järjestöjen roolista. Kun tätä listaa tässä katsoo, niin ehkä ymmärtää sen paremmin, että tulevaisuudessa ja nytkään emme ilman järjestöjen tuottamaa toimintaa ja sitä hyvinvoinnin lisäämistä, mitä he tuottavat perheille, niin emme pärjäisi ilman heitä. Myöskin nämä terapia, kuntoutus ja vaativamman tason palvelut perhekeskuksissa tuotettuna yhdessä järjestöjen kanssa niin on tulevaisuutta. Ja sähköisistä palveluista Mikko Huovila kertoo kohta vielä lisää. No, tässä Uudenmaan perhekeskustoimintamalliin kirjattuja toimintaperiaatteita, joista nostan ehkä kaikkein tärkeimpänä tämän voimavarojen vahvistamisen, monitoimijaisen yhteistyön ja kumppanuuden, ja sitten, että kaikki perhekeskuksen palvelut ovat jalkautuvia palveluja. Ja tähän haluan myöskin sanoa sen, että yksi toimintaperiaate, mikä on ehkä semmoisena niin kuin kattoperiaatteena näille muille, on se, että kaikki toimijat ovat samanarvoisessa asemassa. Vaikka meillä kaikilla on varmasti semmoista omaa erityisosaamista, mitä tuomme perheille ja annamme heille tukea, apua, neuvontaa, ohjausta, mutta me olemme kaikki ihan samalla viivalla perheisiin nähden. Ja sitten nämä lapsen oikeudet, lapsen etu. Se olisi niin kuin tavoitteena, että jokaisen toimijan jokapäiväisessä työssä tulisi esiin. No, asiakkaiden tuen tarpeen tunnistaminen, sitä voidaan tehdä monella eri tavalla. Ja me ollaan nyt sitten otettu tämä Koivuniemen ja kumppaneiden vuonna 2014 lanseeraama kuva. Eli pärjääjä ja tukiasiakkaat, eli tämmöiset, jotka tulevat toimeen lähes omillaan tai tarvitsevat silloin tällöin vaan tukea, ne on hyvä tunnistaa ja tarjota se apu, tuki, mitä he kulloinkin vaatii. Mutta sitten on nämä yhteistyöasiakkuudet, huolenpitoasiakkuudet, jotka tarvitsevat vähän enemmän ja vähän moninaisempia palveluja yhtä aikaa ja pidempikestoisesti kuin nämä kaksi edeltävää. No, tuen tarpeen tunnistamista voidaan tehdä monella eri tavalla. Varmaan teilläkin on mielessään huolenvyöhykkeet, mitä on käytetty jo kohta vuosikymmenet, mutta tässä yksi malli tuen tarpeen tunnistamisesta. Ja ehkä tämä on tärkeää, että lasten ja nuorten tuen tarpeet tunnistetaan erillään vanhempien voimavaroista ja tuen tarpeista, jotta voidaan nähdä se koko perheen yhteinen tilanne kulloinkin tai kulloisessakin tilanteessa. No, perhekeskustoiminnassa on tunnistettu ainakin 6 prosessia. Se, miten asiakkaaksi tullaan perhekeskukseen, on minusta se ehkä kaikkein tärkein, koska jos ajatellaan, että perhekeskukseen voidaan tulla sähköisten palvelujen kautta, niin siellä yhtä lailla, kun perhe tulee fyysisesti siihen vaikka neuvolan vastaanotolle, niin se tuen tarve pitää tunnistaa. Sitten täällä on vihreä alue, jota myöskin on tavoitteena, että perhekeskustoiminnalla kasvatetaan siten, että keltainen, oranssi, punainen alue koko ajan vaan vähenevät, eli se erityispalvelun osuus, erityinen tuki. Eli perhekeskustiimi on se prosessi, jolla saadaan matalan kynnyksen monitoimijainen konsultaatio perheelle hyvin nopealla aikataululla. Sitten nämä satunnaisesti palveluja tarvitsevat asiakkaat pitää tunnistaa. Ja uskon, että kaikki te ja me täällä salissa tunnistetaan heidät. Eli se, että kun pieni huoli herää, niin saadaan se apu ja tuki heti perheelle, jotta se ei moninkertaistuisi, se palvelujen tarve tai huoli kasvaisi. Myöskin paljon palveluja tarvitsevat perheet pitää tunnistaa ja riskiryhmiä etsitään kaikissa perhekeskuksen palveluissa.
Ja kuudentena tämä monitoimijainen palvelutarpeen arviointi, josta tulee myös nyt sitten kansallinen malli varmaan tässä alkavan talven aikana. No, Uudellamaalla meillä on tosiaan edessä vuoteen 30 mennessä väestön kasvu 10%, mutta se, että varmaan kaikkien maakuntien alueella lasten nuorten määrä kasvaa suhteessa vähemmän, ja meillä se nyt on Tilastokeskuksen ennusteen mukaan tuo 4%. Eli vuonna 30 meillä on noin 342 000 alle koulu, tai lasta ja nuorta, eli alle täysikäisyyden olevaa henkilöä. Ja tässä nämä kunnat näkyvät, joilla sitten väestö ja alle 18-vuotiaiden lukumäärä kasvaa. Eli tuolla oikealla yläkulmassa. Ja tuossa keskellä näkyy ne kunnat, joissa väestö kasvaa, mutta alle 18-vuotiaiden lukumäärä vähenee. Ja sitten tuolla alhaalla vasemmalla näkyy väestön kasvu ja alle 18-vuotiaiden määrä vähenee. Eli Uudellamaalla voitaisiin sanoa, että Kehä Kolmosen sisäpuolinen Uusimaa kasvaa ja muualla sitten joko tasaantuu tai vähenee lapsiperheiden määrä. Ja sen pohjalta ollaan nyt sitten esitetty LAPE-hankkeen toimesta 30 ison perhekeskuksen aluetta Uudellemaalle ja väestöpohjana tässä muun Uudenmaan alueella 35 000 ja sitten Kehä Kolmosen sisäpuolella 70 000 tämä väestöpohja. Ja tämä aihe ja asia on nyt sitten etenemässä Uudenmaan maakuntavalmistelussa ja liikelaitosvalmistelussa. Ja tuossa Marianan puheenvuorossa tulikin jo esiin, että perhekeskuksia pitää jonkun johtaa, ja näinhän se on. Ja pitää myöskin sitä verkostoa johtaa. Ja sitä työtä ajatellen olemme hahmotelleet näin, että Uuttamaata voisi jakaa läntiseen, itäiseen ja keskiseen uuteen maahan, jotta tämä olisi jotenkin hallittavissa oleva asia. Ja taas toi kuva ensiksi. Perhekeskuksia kun ajatellaan ja tätä lasten nuorten perheiden palvelujen kokonaisuutta, niin on äärimmäisen tärkeää nähdä, että miten eri tasoilla se johtaminen sitten tapahtuu. Ja tässä nyt yksi mallinnus, jota ollaan pohdittu tuolla kansallisessa verkostossa Päijät-Hämeen johtamismallin mukaan. Ja näin me ollaan sitten Uudellamaallakin tätä esittämässä, eli että olisi kolme tasoa, tämä maakuntatason johtaminen, eli strateginen taso ja aluetaso ja perhekeskustaso, eli tämä paikallinen taso, jossa sitten tämä operatiivinen johtaminen toteutuu. Ja sitten tähän tärkeimpään, jos paikallista tasoa ajatellaan, niin miten siellä perhekeskuksessa se johtaminen sitten tapahtuisi, niin ihan tämä malli lähtee siitä, että jokainen terveydenhoitaja siellä neuvolatoiminnassa, psykologi siellä kasvatus- ja perheneuvolan toiminnassa ja niin edelleen johtaa sitä omaa työtään entistä paremmin. Ja sitten perhekeskuksen sisään muotoutuu tiimit, jotka pyörittävät sitä arkea perhekeskuksissa, huolehtivat siitä prosessitason johtamisesta ja verkostoituvat keskenään. Mutta sitten, niin kuin tuli jo aiemmin esiin, pitää olla myös tämä substanssijohtaminen, eli linjajohtaminen, ja se voisi sitten toteutua täällä aluevastaavien toiminnan ja johtamisen kautta. Ja sitten vielä tässä yksi kuva, eli minusta ehkä kaikkein tärkein kuva, eli tämä aluekoordinaatioryhmämalli, joka ottaa sitten kaikki nämä perhekeskuksen alueella toimivat toimijat mukaan tähän johtamiseen. Ja tällä aluekoordinaatioryhmällä tulee olla koko ajan ajantasainen tieto siitä, että miten tämän yhden perhekeskusalueen ja tämän suuralueen lapsiperheväestö voi. Mitä siellä tapahtuu, millaisia ilmiöitä siellä on ja mihin kulloinkin pitää vastata.
ja myöskin huolehtii siitä, että tämä hytetyö, hyvinvoinnin ja terveyserojen kaventamisasia tulee toteutettua ja hyvinvointisuunnitelmat tulee toimeenpantua. Eli tässä, mikä muuttuu perhekeskustoimintamallin myötä tulevaisuudessa. Asiakkaana on koko perhe. Emme asettaneet mitään ikärajoja Uudenmaan perhekeskukselle. Perhekeskuksen toimintaa ohjaa ja säätelee moni lainsäädäntö ja sieltä tulee monta eri ikä ohjaavaa tekijää ja näin ollen luovuttiin sitten siitä. Eli kaikille perheille on avoin tämä perhekeskus. Ja laaja osaaminen perheen käyttöön viiveettä, varhainen tuki toteutuu. Samoin tämä palvelujen tarpeenarviointi monitoimijaisesti toteutuu. Erityispalvelut, myöskin ne erikoislääkäripalvelut perheen käyttöön joko konsultatiivisesti tai vastaanottotoiminnan avulla. Räätälöidyt palvelut silloin, kun niitä tarvitaan. Ja moniammatillinen tuki, jalkautuvat palvelut, järjestöt, seurakunnat, uskonnolliset yhteisöt perheiden tarpeen mukaan. Ja sähköinen perhekeskus sitten kaikille avoinna. Ja tämä aukiolojen laajeneminen sitten maakuntakohtaisesti varmasti tulossa. Näin. Kiitoksia. Anna.